nyt Elias mennä sen kaverin kuoleta sen. Vittu. Pistä se nyt sinne, menkää saunaan. Kun mun ahdistus kasvaa, kun te ette mene saunaan. Älä koske! Joo, mitä? Sanoit, että se on peli kesken. Nyt minä sanon, että saunaan, ja minä sanon kovasti, että saunaan. Peli kesken. Älä nyt laita netti. Laita sen netin poikki sit kun mä menen saunaan ja oikeesti. Tää on ihan naurettavaa. Mitä vittua? Häh? Oi. Tiedätkö miltä toi kuulostaa? Minä otan netin poikki. Älä! Sä et oo kysynyt multa ennen kuin mä menen sinne. Ok. Älä! Odota, mä heitän yhden bouncein. Ei vittu se peilas, noniin. Miten sä näit, että toi oli bounce? No!